Heippa! Katsotaan nopeasti, miten sä saat 2 viikkoa ilmasta Rebel Betting Prota. Tää onnistuu hyvin yksinkertaisesti sillä, että sä liityt Pinnacleen, joten valitettavasti tää on vaan uusille Pinnaclen asiakkaille. Jos sä vielä et ole liittynyt Pinnacleen, niin näillä muutamalla askeleella saat 2 viikkoa ilmasta Rebel Betting Prota. Ihan ekana tyhjennä evästeet sun selaimesta. Toiseksi paina tästä alta löytyvää linkkiä. Ja kun siinä kysytään, että mistä sä löysit meidät, niin kirjoita siihen Rebel Betting. 3. Talleta vähintään 10 € sun Pinnaclen tilille. Ja sen jälkeen lähetä sun Pinnaclen ID Rebel Bettingiin, eli laita sähköpostia tai avaa chatti, missä sä yksinkertaisesti vaan laitat sun Pinnaclen IDn Rebel Bettingiltä, jotta Rebel Betting tietää, että kelle tää 2 viikkoa ilmasta pro-aikaa kohdennetaan. Sen jälkeen oota hetki ja 14 päivää ilmasta Rebel Bettingin Prota tullaan lisäämään sun tilille.